Magic Mondayn toinen lähtö Vermosta on ryhmä jo kylmäverisille 2020 metriä, enintään 5500 euroa tienan neille. Lähdöstä on jäänyt pois numero 7 hipassi. Lähtöauto on liikkeellä. Starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään sisältä hyvin liikkeelle yksi Hillevi Milleri, samoin ulkoa kuusi Veksi haastamaan kärkihevosta ja hakee johtopaikan, kun ollaan menossa ensimmäiseen karteeseen Kiihdytyksen hapuille ja jää muista neljä myrskis. Ulkoa ajaa eteenpäin myös kahdeksan mylveri Rebekka kolmatta rataa pitkin. Välissä toisella on kaksi Free Viri. Tämän takana toiseen ulko, toisessa ulkona viisi Villi -Jäbä. Seuraavana karteessa kolme Aale. Muista jää paljon hidastaa voimakkaasti neljä myrskis. Takasuoralle kaadutaan numero 6 Veksi johdossa ja Veksi on riuhtaissut pari 10, 15 metriä kaulaan toisena tulevaan numeroon yksi Hillevi Milleri. Samalla täytyy takasuoralla jo avauspuolikas ja se mennään kärkihevoselle aikaan 25,4. Toista rataa etenee ensimmäisenä kahdeksan Mylverinen Repekka. Sisäpuolella on yksi Hillevi Milleri, nämä parikymmentä metriä numero 6 kuusi Veksi. Numero 6 veksi jääneenä. Kolmanteen sisälle on kääntänyt kaksi friiviri. Toisena toista rataa viisi villiäpä. Pieni rakonumero on kolme aale. Numero neljä myrskis on keskeyttänyt. Kuusi veksi. Kantumassa etu suoralle. Sitten on 10 metriä rakoa vielä numero on yksi Hillevi Miller. Rinnalla numero kahdeksan Mylverin repekka kol, kaksi Free Viri, kolmas sisällä, viisi Villi jäbä, toisessa ulkona, kolme A ei mennä pysyä porukan mukana, on jäänyt sen kymmenisen parikymmentä metriä muista. Tonni täyttyy 28,6. Päätöskierrokselle lähdetään Tapio Perttusen niin numero kuusi Veksi komennossa. Kahdeksan mylveri repekkaita, etenee rataa edelleen ensimmäisenä takanaan viisi Villi jäbää. Toisena sisärataa yksi Hillevi Milleri, perässään kaksi Free Viri, muista jää vain edelleen enemmän kolme aalea. Mennään tälle karteeseen. Sieltä matkaa maalin on runsaat 800 metriä. Nyt on kuusi veksi tavoitettu. Yksi Hillevi Milleri johtavan kannoilla kahdeksan. Niin Mylveri Repekka toista ensimmäisenä. Viisi Villiäpä on edelleen toisessa ulkona. Ja kolmas siellä kaksi Free Viri. Takasuora aukeaa viimeistä kertaa. Kuusi veksi otti joukon komentoonsa heti kiihdytyksessä ja vetänyt tasaisen kovaa tempoa. Kahdeksan Mylveri Repekka taivaltanut toista ensimmäisenä. Kolmas... Puolikas mentiin ainoastaan 34-0. Johtavan takana yksi Hillevi Milleri, kaksi Friiviri kolmas sisällä. Toisessa ulkona edelleen odottelee kirimerkkiä viisi Villi Jäbä, muita takaa kolme aalle, joka on saanut sekin vauhtia silmään. Mennään loppukaarteeseen. Siellä kaksi free viri nostelee kolmannesta sisältä nyt kolm toiselle ja kolmannelle radalle. Sen eteen nostaa puolestaan viisi villiä. band kuusi veksi kuitenkin jatkaa kärjessä. Kahdeksan mylveri repäkkäiden nyt puolittain rinnalle. Yksi hillevi miller johtava takana bussissa. Kolmatta tulee hyvin viisi villiä. Perässään kaksi free viri. Free viri kärkkyy kirin jo neljännelle. Loppusuoran aika. Toisessa lähdössä, jota johtaa kuusi veksi. Hyvin tulee ulkoa viisi villi ja bänt. kaksi free viri. Kahdeksan mylveri vielä välissä. Veksi kuitenkin jatkaa kärjessä. Pitää tuota otettua. Mutta tiukkaa haastetta tulee kuitenkin ulkoa. Viisi villiäpä ja kaksi friiviri. Sillä on paras vauhti päällä ulkoa ja se vyöryy kärkeen. Olli ohjastaa villiäpä toinen veksi kolmas. Kaksi friiviri. Päätöspuolekas 32-0. Kolmannen lähden esittelyyn aikaa tästä hetkestä 14 minuuttia.